No niin, hei kaikille ja nyt ollaan tutoriaalivideon parissa Minecraftissa taas ja nyt mä näytän, että miten kustomisoida tämmösiä lippuja. Ja tämähän on niinku tämmösiä esimerkkejä. Jos teet tälleen, sit pistät tähän tämmösen. Siihen tulee tommonen musta pilkku. Tämmönen. Näin. Ja sitten jos laitat vaikka näin tai näin, niin sitten tulee tämmönen juttu. Näistä voi tehdä hauskat silmät. Niinku näin. Nää on niinku vähän niinku silmät. Sitten voi laittaa erilaisiakin. Voi laittaa tämmösen. Etkö ne oli? Ai niin, tämmösen voi laittaa, joo. Tämmösen salmiakin muotoisen. Sitten voi tehdä tämmösen. Ja tietenkin myös toisinpäin sen. Oho. Hoppista. Ei vaan. Näin tämmösen. Tommosia. Sitten yksi oli tämmönen niinku. Sitten tulee tämmösiä raitoja. Näin. Sitten joku huppista. Joku ei, siis. Joo, ja sit voi tehdä myös, ootas, missä? Täällä Notch Applesta voi tehdä Mojang merkin. Näin. Sitten tosta voi vitsi, mä heitin sen. Kukasta voi tehdä kans tämmösen. Näin. Sitten ai niin, mulla on täällä. Voi tehdä niin tämmösen pääkallolipun. Tämmösen. Nää sopii hyvin, jos teet merirosvolaivaa. Tämmöset sopii just semmosia. Joo. Joo. Tää video oli sit tässä, että toivottavasti pidit tästä videosta, jätä tykkäs jos pidit ja jos alat tykätä kanavasta, niin tilaa sekin ja joo, eiköhän se tällä kertaa sitten ois, että morjens.